Lyönkö lätkän lattia? Lyö. Kato taas, mitä täältä löytyy. Voi kamala, mikä laite. Paljon tää imuroi bensaa? No, kyllä se vie jonkun verran, mutta... Nyt on ollut viimeinen kulutus sillä, niin... Sekaajossa, niin 8,4. Ei se loppujen lopuksi paljon ole. Ei olekaan. Siihen nähden. Niin. Kutonenks tää? Kutonen, joo. Kauhea raketti. Mutta mitäs jos oikein siististi ajas? Automaattihan tää varmaan on. Joo. Oh. Jos oikein siististi ajas, niin kyllä se pääsisikö 8? 8 voisi päästä. Mut tiedätkö mikä hyöty tässä autossa on? No. Sä lyöt kärryn perään, niin se ei juurikaan nouse se kulutus, kun on iso pata. Niin. Se ei hirveästi siitä nouse. Nouseeko edes litraa? Kyllä se varmaan litra pari nousee. Ai että koe ajaa tällainen? Joo. Paljon tässä oli hevosia? 236. Ja uskallat mut istuttaa tuohon ratin taakse? Kyllä uskallat. No nyt päästään kyllä kokeilemaan sitten ihan kohtalaisen uutta autoa. Mutta niinhän sen näkee, ei mitään öljyvuotoja, ei tahroja missään. Tämähän on uuden verun. Näet siikaamaan. Nyt sitten ihan ensimmäisenä mietitään, että mihin hittoa tää tungetaan tää avain. Kaikesta päätellen se menee tonne. Noin. Se on jo P-asennossa. Lähtisikö se käyntiin tosta? Vai pitääkö mun tehdä jotain? Paina jarrua. Juu, luonnollisesti kun automaatti on päällä. Täällä on huoltoon aika. Katotaan sitten vaikka noi turvavyöt tossa päälle silleen, että lainkirjain täyttyy täältä. Muistaakseni Volvot oli sellaisia kling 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 tinkelet, niin ne muuten on kaikki muutkin autot tänä päivänä. No niin, nyt on vyö kiinni ja painat sieltä napista sieltä tästä siitä painat kerran. Miksi? Lähtee tuon varaa. Tämä lähti pois. No. Kuittausnappi. No. Pitäisköhän sinne laittaa ihan vaikka tosta tollasta? On muuten helkutin hyvän oloiset penkit. Katsotaas tuleeks sieltä. Ketään teitä? Ei ketään. Tää on mukavan näköinen lukema. 99,9 hetkellinen kulutus. Nätisti vaihtaa, tosi nätisti muuten vaihtaa tää auto. Ja nyt on jo ylinopeutta. Mut kieltämättä olis kehee kähee peli lähtee Lappiin, mut en mä tiedä sit se bensalasku sitten taas. Mut hetkinen, samoihin se menee muuten kun laskee tota... Siinä oli joku auto muuten tossa pusikossa myöhemmin. Joo. Ja... Mä haluun ajaa tota hei, ton hiekkatien. Mä haluun niinku fiilistellä, kun pääs näin uuden auton puikkoihin, niin testaamaan, että miten noi montut tossa menee. Täälläkin luotetaan Tomtomin antamiin laadukkaisiin reittipalveluihin. Tää kyllä vaihtaa tosi nätisti. Ja sit tässä on paljon kaikennäköistä nippeliä ja nappelia ja hallintapaneelia ja sun muuta. Mihkä mä en nyt tällä koeajelulla kyllä rupee kiinnittämään millään tavalla sen kummempaa huomiota, koska siihen varmaan opiskeluun menisi, että tän auton kaikki nämä ominaisuudet sais tutkittua niin, ja opiskeltua, niin siihen varmaan se päivä menee, kun sitä ohjekirjaa lukis. Taas vähän tosta varovaisen, ettei nyt ihan suurimpien monttujen päältä kuitenkaan ajeta, vaikka luultavasti tässä nyt maavaraa on sen verran, ettei ole niin väliä, mutta kyllä tää niinku nätisti kulkee. Kulkee ja katotaas mitä täällä tapahtuu, kun painaa kaasua tässä vähän syrjäisemmällä. Kyllä siellä voimaa riittää. Tällä vetäis isoakin vaunua kyllä. Paljonkohan tähän saa laittaa muuten jarrunista kuormaa perään? 1800. Tähän saisi kauheen vaunun perään. 1800 kilonen vaunu, niin tällä pystyisi kyllä
isoakin vaunua viemään paikasta A paikkaan B, niin sä sanoit, että tää oli vielä neliveto. Oo. Eli mökki teillekin menisi ihan hyvin. Mennään, ei nyt ajella mitään pidempiä retkiä tässä kumminkaan, mennään tänne. Tästä lähdetään menee. Tuossa on muuten vähän tuonne taaksepäin, niin siinä oli se 60-luvulla räjähti se armeija. Niin oli. Jossain tuossa. Mieleen. Selkeät on noin mittaristot. 27 litraa sataselle hetkellinen kulu. Mutta katsotaan, että tulee ihan pintakaasulla 60. Mitkä me saadaan se tippumaan? Ja kuinka nopeasti se sinne tippuu? Kyllä se nyt 8.7. Ei tää välttämättä niin juo pookka, kun mä kuvittelen. Mulla on ollut käsitys vähän näistä Volvoista, että nää on sellaisia kauheita lotkijoita, että saat olla siellä bensamittarilla jatkuvasti, mutta ei se tän mukaan. 10 sataselle. Ei se paljon. Tää on kuitenkin turvallinen auto ja kaikin puolin niin kohtalaisen luotettava menopeli. Kauanko tää on sulla ollut? 3 vuotta. Onko ollut mitään muuta kuin öljynvaihtoa ja normaalia? Ei mitään vikaa? Ei. Vieläkö kehtaa leveä kaistat jälkeen? Anna mennä. Kauko taas tosta ja tullaan sitten tuota Nastolan ABC:tä takaisin päin. Ei me vielä Kouvolaan mennä. Tai itse asiassa voidaan me mennä Kouvolaan. Eikä mennä, kun mennään sittenkin tuonne Nastolan napsiin. Toihan loppuu tuo leveäkaistatie tuossa kohta. Kohta niin tota, mennäänkin tästä. Tää on kyllä just oikeassa kohtaa tää vilkkukin. Sen voi tuosta lipsauttaa helposti. Ja peileistä on tosi hyvät näkymät joka puolelle. Niin kuin pitääkin olla. Kyllä tässä on mukavuuteen panostettu tässä autossa. Kyllä. Lyönkö lätkän lattia? Lyö. Katsotaan mitä tapahtuu. Jaha. Se oli lyhytaikainen ilo sitten. Joo. Kyllä tää teho riittäisi ihan varmasti hyvin siihen vaunun vetämiseen ja matkailuun. Kaiken kaikkiaan aika mukavan oloinen peliaja. Sitten siinä on aktiivinen akionopeus sää. Mä en tiedä mistä nappulasta se tapahtuu. Lähtee tosta. Noin ja noin. Jalka pois kaasu. Noin. Ja nyt mennään. Nää on näitä juttuja aina mitä pitää opiskella, että tietää mistä löytyy. Kyllä tää oikeesti pitkän matkan juhta on. Mikä on pisin reikki, mikä on täällä käynyt tekemässä? Kuhmo. Kuhmos, joo. Kärryn perässä. Et oo sitten Lappiin ajatellut lähteä. En. Kyllähän tällaisella kehtaisi mennä vaikka montakin kertaa vuodessa. Kato nyt, toi on niin hauskaa hommaa toi. Joo. Kyllä mä, mulla sormet syyhyvät, että heti kun mä saan ton vaunun kuntoon, niin minä kyllä lähden. Otan pesueen mukaan ja sit lähdetään jonnekin. Siinä on tossa vaunussa niin hyviä sellaisia etuisuuksia, että jos alkaa väsyttää tai muuten vaan jurppii tai jotain, te ei jaksa sajaa, niin vaunu parkkiin vaan ja keittelee vaikka siinä vähän kahvia ja näin poispäin, niin sit on taas ihan uusilla voimilla liikenteessä. Ootko muuten huomannut semmoista hommaa, että täällä on jengi ihan niin jakautunut kahtia. Osa on sitä mieltä, että vaunu on oikea vaihtoehto, joo, ja osa on näitä matkailuautoja. Joo. En vaunua ota mistään innosta, että menen matkailuautolla. Mikä sun mielipide on? Kumpi on parempi? Vaunu sinänsä, että kun sä tuut johonkin paikkaan, vaan se leiri pystyy. Sä voit lähteä käymään sillä henkilöautolla jossain ja jättää sen leirin siihen. Sun ei tarvitse purkaa sitä. Se on totta. Niin. Mut sit taas toisaalta toi peruuttelu ja venkslailu ja mänkslailu, niin se on tietysti aina sen vaunukaan se oma hommansa. Siihen oppii. Kyllä siihen oppii, mutta kyllä mä peruutuskameraa jo tässä haaveilen, että tätä näkis missä se vaunun perä menee. Mut itse taas tälleen niin kuin persaukisena ajattelee tot hommaa, että tota, siinähän on vero siinä autossa. Niin on. Nyt kun sulla on pelkkä vaunu, sulla tai jos sulla on auto, sun tarvii vuoden välein sit katsastella. Vaunuja tarvii vahinkkaa 2 vuoden välein. Kyllä. Vaunus on paljon pienemmät nämä verot. Tai siis vakuutusmaksut verojahan, niin se ei vielä ole. Ja tota, autolla kun sä meet, niin musta se on vaan jotenkin helpompi se vaunu.
auto on siellä mikä on, sä voit sen vaikka vaihtaa, jos sä haluut. Vaunu tulee siellä perässä ja voi hyvin. Kyllä tää matkajuhtana oikeesti muuten kiva auto on ajaa. Hyvä valinta on täältä, kun jää sit tällainen Volvo kumminkin on. Aika äänetön auto. Oh. Mulla on vaan sellainen oma juttu. Mä kattelin V70, että jos sellaisen jostain halvalla saisi. Niitähän on muuten tosi halpoja ja hyviäkin yksilöitä olemassa. Niin. Mä vaan laskin, että toi tuli halvemmaksi toi Mersun vielä hengittäminen henkiin. Mm, kyllä varmasti. Mennään sillä vuosi. Sit voi olla, että Volvon leiri sit jossain kohtaa ehkä siirtyisikin, mutta... Sitä en oo ottanut selvää, että minkä hintaisia varausia näihin. Aika edulliset. On Volvon osat. No. Et se ei oo sitä menoa niinku Mersussa, että jos peholta joudut jotain hakemaan. Joo, ei. Siellä muuten makso, mä joudun hakemaan sen ambulanssiin. Mä joudun hakemaan sen lampun kantan kiinnikkeen, kun se oli korkannut yksi sellainen muovinappeli. 12.90, semmonen pikkunen muovinappeli. Joo. Nääs tästä takaisin. Mut kyllä tää, niinku, tää on hillitty ohjaustehostus, tää ei oo liian. Niinku jossain Hondissa oli joskus 90-luvulla, niin oli muuten ihan liikaa tehostettuja. Joo. Tehostettuja tuota... Ai, toikin olisi kiva harrastus, mutta toi on niin kallis homma, että en tiedä, löytyisikö mistään venettä viherraholle jossain kohtaa. Siinä veneessä on muuten semmoinen homma, että kun sä joudut sitten hommaan ne venetrailerit ja kaiken maailman muut, niin sitten päälle. Sitten rupes maksamaan. Mulla on kotona vene ja traileri. No, eihän se itse vene. Mä oon laskenut, että tonnilla 1,5 voisi saada ihan hyvänkin veneen, millä kehtais mennä, mutta sitten kun siihen lähdetään trailereita etsimään, niin sit pitäisi olla se 1,5 lisää. Mm. Ja taas se on muuten sit semmonen homma, että millä sä saat sitä vetää. Niin. Sekin on taas muistettava. Kyllä tää hienosti liikkuu tääkin, ei siinä mitään. Missähän tää on muuten kasattu? Vielä sitten muuten Ruotsissa näin tekee. Tää on tehty Ruotsissa. Eli laatu pitäisi olla kohdalla. Kyllä, tämä on tehty Ruotsi. Sitten mä vilkutan ihan väärää suuntaan. Piti vaan nollata toi tosta pois. No, se on näitä tottumisjuttuja. Se on näitä tottumisjuttuja nämä. Saavutaan muuten Nastolan tota... Tai siis silloin kun tää oli oma kuntansa Nastola. Siinä on muuten Nastolan ainoat liikennevalot. Kyllä, ei ollut muita liikennevaloja ei täällä. Mutta nythän tietysti, kun tää on liitetty Lahteen, niin nythän näitä täällä on. Mäis tosta takas. Onks nää sulle tuttuja seutuja? Oho. Joo, sä tunnet nää reikät sitten. Mä meinasin, että voisin sanoa, että tästä mennään niinku vanhaa tietä takaisinpäin. Olen ajanut tätä vanhaa tietäkin. Niin mieti, täällä joskus... Valtapaara koulu. Kyllä. Onnettomuuksia tapahtui ihan älyttömästi. Ja ohitus oli käytännössä melkein mahdotonta ruuhka-aikana, kun ei ollut tota yhtään tilaa. Mutta se oli sitä aikaa, kun se Uudenkylän läpikin meni toi Kouvolan tie. Siinä oli nakki, kioski muuten. Kyllä. Mä oon kerran käynyt, mä muistan hämärästi, mä kävin kerran siinä lihapierkan kahdella nakilla syömässä. Oltiin Kouvolaa matkalla ja tota, tuli nälkä, niin siinä pysähyttiin. No niin. Siinä oli muuten se tasoristeyskin vielä siihen aikaan. Niin oli joo, kyllä. Nastolan raitti. Mut se oli silloin joo, mä muistan vielä 90-luvulla, kun mä kävin joskus Lapissa sillä Datsun Serryllä, niin mä ajoin Kuusamon. Kaikki tiethän meni kaikkien kylien läpi. Niin meni. Se oli ihan niinku... Joo, sehän meni. Niinku Lahenki läpi joskus, ne ei ollut mitään ohiteitä. Lahenkadultahan mentiin Jyväskylästä Helsinkiin Lahenkatuun pitkin. Joo, ja joskus juhannuksena jonanpää seisoi Mäntsälässä. Juu, näin oli. Joo. Siin kohtaa muuten olisi kannattanut ihmisten ajatella ajaa vaikka 50 kilometriä pidempi lenkki ja ajaa vähän jostain muuta. Niin, kyllä. Sitä paitsi on siellä muuten ruuhkii vieläkin. Entäs Heinolan ruuhkat? No ne oli... Mene vasta mielenkiintoisia. Joo, ne oli mielenkiintoisia. Siinä siltakadulla.
Mutta se oli kyllä mielekkäämpi ajaa se Mikkelin vanha tie kuin toi uusi tie. Joo. Mä tykkään oikeesti vieläkin ajaa sit vanhaa tietä pitkin, jos vaan suinkin. Joo. Jos suinkin mahdollista. Kato nytte. Et sä näin pieniä lukemia varmaan on omassa jos nähnyt. Vai ootko? Joo. Mulla ei toi kaasujalka yleensä kovin raskas oo. Aika helläkätisesti tulee ajeltua. Johtuen tosta bensiinimittarin... Joo. Tiedän. ...taulussa lukevasta hinnasta. Joo. Niin mitäs tää muuten nassuttaa? 95 vai 98? 98. Mä oon laittanut 95, vois laittaa. 98 on laittanut. Tällaisessa koneessa muuten pitäisi melkein huomata se ero. Sen huomaa. Niin. Sit ei nää normi-ihmiset ymmärrä. Joo, sen huomaa. Se vie vähemmän ja se kulkee paljon herkemmin. Joo. Se oli vähän sama joskus, kun oli muistaakseni sen ajan, kun oli 92 ja mitään. Muistin. Ja 97 ja 99. Joo, 99 oli kalliimpaa, mutta joo. Se kyllä oikeasti kulki hyvin. Kyllä. Sen huomasi muuten ihan oikeasti, niin sen huomasi noissa pikku japseissa. Joo, kyllä. Tässä nykyään bensiinissä, kun siinä on 95, niin siinä on parafiinia niin paljon, niin sehän tukkii nää ruiskumoottoria. No en mä ainakaan se... sitä paskaa vittiä samia autoihin. Sieltä tulee Cadillac. Se on hieno. Vuosimalli on 56. En tiedä, mutta komea. Mitähän toi kuluttaa? Kaipeppä tankkiin missä. Niin, no se on se vanha vitsi, mutta niin. Jos ajatellaan tarkemmin, että toi varmaan nassuttaa sen 18 litraa. Kyyti on kohdallaan. On. Siinä ei ole valittamista. Mikähän tän vehkeen huippunopeus mahtaa olla? En ole koskaan kokeillut. Kyllä tää yli 200 varmaan ei, menee hyvän matkan. Ei tää 205, 220 mä veikkaan. Ei, siinä on aika likellä. Mikä on mun mielestä Suomen teille jo sellainen nopeus, että... Joo. Missä täällä uskaltaa varsinaisesti laskea sellaista vauhtia? Ei missä. Mitä ihmettä nää tässä tekee? Tässä on aina porukkaa. Välillä siinä on joku sauna Törppöparkissa ja välillä siellä on toi Polskimisallas tää... Mikä... Ai niin, tää, no, tää mikä tää, tää nyt on tää? Ihmiskeitto. Paljon. Paljon. Ihmiskeitto on. Niin. Niin. Ajattele muuten, jos joskus sammuis paljuun ja sinne löy kato tökköön pesään, niin siellähän olisi kato alkuasukas meininki parhaalla niin, kohdallaan. Se on ympärillä hyppis, tietsä, pitkäkielinen niin. Porukka ja tanssis jotain laulua siihen, että kohta saa ruokaa. Joo. Sitten se liha rupeaa irtoamaan luista, niin. Sit se on kohdallaan. Joo. Kyllä tää tasasta kyytiä kyllä antaa. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Niin tässä ei, tää on sen verran vanha, tässä ei varmaan niitä hätäjarrutusjuttuja. On. Onks tässä? On. Eli siis suomen kielellä sanottuna mua on varoitettu siitä, että älä mene rekkojen eteen. Niin kuin silleen, tiiätsä. Niin. Kyllähän tuolla Nissanillahan ehtis kyllä menee eteen. Kyllä sekin kiihtyy, vaikka se mikään raketti on. Mut kun niissä on ne hätäjarrutusjutut, se rekka kuulemma jarruttaa automaattisesti, jos sä meet liian lähelle. Joo, eteen. Tässä on tuo aktiivinen vakionopeussäädin, niin sehän... Jos sä edellä ajava auto saavutat sen, niin se seuraa sitä. Hmm. Eli jos se jarruttaa, tääkin jarruttaa. Mihin kai se perustuu? Onko se joku tutka? Tuo on tutka tuo edes. Sitten jos se lisää nopeutta, mutta jos se ei ylitä sitä nopeutta, mikä sulla on laittu tuohon vakkariin, niin tääkin lisää nopeutta. Kyllä, kyllä. Sitten on törmäysvaroitin. Eli tuolla koilaudalla tuolla ylhäällä. Tuolla. Niin mitä se tekee? Se menee punaiseksi. Ja noin. Niin se on niinku sellainen, että varoittaa. Joo. Ja rupeaa summeri uuteen.
Volvoissahan on aina ollut vähän noita turvajuttuja enemmän ja vähemmän. Normiautuu enempää, joo, keskimääräistä enempää. Kyllä. Itse vaan ajattelin, että se on aina yksi vikaantuva komponentti lisää. Mutta ilmeisesti nämä kuitenkin aika luotettavia on. On. Jees, tässä on nyt tällainen pikku ajelu heitetty ja kyllähän se näkö, ei se pidä paikkansa, että ympyrä ja nuoli siitä alkaa huoli. Kyllä tää kaikesta päätellen ihan hyvä autoilevan ihmisen ostos on tällainen Volvo. Siellä meni junakin. Mm. Mutta tässä on nyt sitten tämä testi ja ihan hyvältähän tää vaikuttaa. Niin mitäs tässä nyt tapahtuu? Kuuntelis mitä hiljainen tää on. Käykö se kone siellä? Käy. Annetaan sille. Ei se kyllä 2 000 kierrokselle paljon ääntä pidä, tää motori. Ihmeen hiljainen on. Sellaista tuli nyt testattua. No tästäks tää nyt sammuu? Joo, siitä. Sitten paina tosta. Tulee avain pihalle, noin. Semmonen peli. Tosiaan 1800 kiloa saa laittaa tavaraa ja sitten tää on näin tilava tää. Vakiona on kuulemma tällainen tässä. No onhan se selvä asia, että jos niinku törmäys jostain syystä tai toisesta tulee, niin jos täällä on matkatavaraa, niin sinnehän ne sinkoutuu eteenpäin. Mutta eipä sinkoudu Volvossa. Tässä on tällainen este laitettu tähän ja sinne menis koirat ja sinne menis kylmälaukut ja sinne menis vaikka lampaat ja lehmät ja ties mitkä kyytiin. No lehmää ihan menee, mutta lammas vielä menis. Ja matkatavarat tosiaan, että siitä vaan sitten Lapin matkalle. Ja näköjään sit jalkatilaakin täällä sitten on matkustajille aika paljon.